Okei. Eli joo, multa jokin aika sitten toivo peruukkikatsausta niin sanotusti, niin on nyt tässä Marion avustamana. Saadaan vähän näyttää mutkin ihmiseltä välillä. Ja mulla on tässä nyt hetkinen, 1, 2, 3, 7 eri peruukkia mun peruukkivariaatioista, eli pistetään päähän ja pois ja loput tulee sitten kuvina lisäkkeiden ja muiden kanssa, niin katsotaan mitä ja monenko näköistä persoonaa saadaan aikaan. Joo, elikkä tää on näitä mun ihan, olisiko nää nyt ensimmäisiä peruukkeja, näkyy viime vuoden lumouksessa tämä mun hyvin ihana valkoinen. Mä ihastuin tässä ja tähän jo siinä mallikuvassa eBaystä ja se oli vaan niin kiva. Ja tää on vähän tämmönen semilolita. Aika hauska. Kettu Kettunen on samaa mieltä. Tämmönen. Tää on aika hauska. Tää on nyt tokaksi uusin tämmönen vähän, onkohan tää nyt sitten liian krepattu, voisin kuvitella. Tämmönen oikein, hei olen fancy, yeah shit. aika pitkä, tolleen niin kuin melkein puoleen vyötärää, vähän ylikin. Ja tää on tämmönen aika semitavallinen, sanotaanko, viininpunainen, ehkä vähän enemmän punainen kuin ruskea. Tämmönen aika hauska. Siihen jonkun musiikin. Tämmönen ois. Seuraavana tää taitaa olla mun uusin näistä perukeista. Tää on tämmönen hyvin ällöttävä, neutraali. Todennäköisesti hyvin pitkälti olisi mun omaa väriäni oikein niin kuin lähimpänä. Saattaisi olla vähän enemmän maantieharmaa niin kuin kaikilla ihanilla suomalaisilla. Mutta tää on tämmönen, vai vitsi, ihanaa. Ei ole ehkä ihan mua, mutta eBayssä tuli vastaan yhdeltä myyjältä monta huutokauppaa, jotka oli menossa sitten niin kuin nyt kiinni. Ja tää taisi olla $5 peruukki, joka on mun mielestä, siis tää on laadultaansakin ihan erilainen. Tää on tämmönen vähän karhea, vähän ehkä niin kuin aidoimman näköinen peruukki, mitä mulla on näistä. Tää on vähän tämmönen hauska. Tää on hyvin kirjaston täti look. Tämmönen hyvin pehmeä, feminiininen, hyvin ällöttävä. Heipä hei vaan. Siinä oli nää niin kuin, mitä me ajateltiin kuvata ihan meikkiä varten kuvata. Ja sitten on näistä tulee sitten kuvat ihan erikseen nää. Mulla oli tämä 90-lukupäivänä hyvin klassisen kaunis. Oikeesti mä tilasin tän yhtä kossia varten, jota mä aion käyttää tuossa kesällä sitten. Se on se Fuho OG tosta Magic Knife Grey Earth tosta sarjasta, niin tää tulee sitten siihen ja maailman suurimmat pullonpohjalasit, mitä voi koskaan nähdä. Tämä kuva tulee tässä. Sitten löytyy tämä, kun mä sanoin, että mä aion olla Mario-kopio. Kun Mariolla oli vielä tämmöiset hiukset, että ne oli latvoista vähän vaaleet ja muuten ruskeat, niin tää oli aika creepy shit. Tähän kun yhdisti vielä ne ruskeat piilarit, niin se oli kyllä todellakin semmonen deer in the headlights. Tämmönen hyvin pitkähkö coveri. Siitäkin on ollut kuva blogissa ja mä lisään sen kuvan sitten tähän nyt. Sitten on tää musta. Tämä hyvinkin kärsinyt musta pieni. Tää oli siinä Tifakossissa, mikä olikin blogissa kuva jo siitä. Tää on ihan törkeen pitkä.
aivan törkeen kauhtunut. Tässä on tää on aivan tekee kuolemaa lähes. Mä oon tän pari kertaa jo pessykin, mutta täytyy saada jostain niitä virun silikoonitippoja, että sais tän vähän silleen. Ja tää on ollut muutaman kerran ihan luottoperuukki, mutta kun tää on muotoon leikattu, äitihän tän silloin leikkas. Noita kaikkia pitäisi vähän trimmata silleen, että ne soveltuisi vähän, kun niissä on ihan törkeän pitkät otsatukat. Mutta tämmönen. Ja no, kaikkien muistin virkistykseksi niin mä pistän kuvan siihen nyt. Elikkä Marjo vähän tummensi meikkiä, että tää sopii vähän enemmän tähän. Sitten tämmönen suora, no tätä voisi sanoa nyt aika feikkiväriksi, mutta kyllä tää toimii oikeastaan ihan hyvin valossakin, että ei tää, vaikka tää vaikuttaa silmään vähän muoviselta, niin ei tää sitten auringonvalossa ole yhtään niin muovinen. Ja kai siinä on jotain keinoja, miten tän saisi jollain puuterilla tai jollain vähemmän muoviseksi, mutta tää on kans aika hauska. Tässä on noin puoleen selkään pituus. Tää oli kans jonkun hurjan, olisiko ollut ehkä $10 alle. Mä oon hirveän pihi ostaessani kaikkea. Mä melkein aina otan niitä auction, eli huutokohteita, niin että ne on menossa minuutin päästä kiinni. Ja pakko saada, sitten niitä tulee ostettua 10. Joo, tää on tämmönen. Tää on punainen näistä. Tää on yksi mun favoriteista, niin kunhan mä saisin workattua tän mun otsahiusasiani. Niin tää olisi ehkä vähän parempi. Nyt tää on leikattu vaan saksilla silleen moi. Silleen hyvin epäkampaajamaisesti. Äitä saa hoitaa sen taas sitten kuntoon, terveisiä vaan. Niin. Tää on kans tosi pitkä. Tää on vähän yli puolen selän. Tässä on valmiiksi vähän kiharoita. Musta on ihan hauskaa, että tää on yksi näistä harvoista, jotka näyttää vähän luonnollisemmalta. Että tämmöiset hiukset vois oikeesti olla, koska esimerkiksi eluvenilla saa näin kirkkaaksi, jos vaan viittii vähän vörkätä. Tää on hauska. Sitten on tämmönen sinimusta. Tää saattaa näyttää ihan mustalta siinä tässä kuvassa, mutta tää on vähän tämmönen vähän emo. Ja tässä on nää tämmöiset maailman pisimmät otsahiukset taas. Näitä ei ole leikattu vielä mihinkään kuosiin. Ja keskijakaus se vaan ei sovi mulle, se on vaan ikävä fakta. Sitä on tullut niin kauan joskus lapsena pidettyä, että siitä on hirveät traumat. Ei sentään. Mutta kumminkin tää on aivan överi pitkä. Tää on tänne asti. Että heipä hei vaan, olen emo. Niin. Tää pitää sitten johonkin leikata sivuttain tai jotain, koska ne sopii mulle paljon paremmin kuin tämmönen hei olen keskellä. Nää ei vaan toimi. Muuten tää on hirveän kiva. Tää oli sitten siihen Mermaid Melody Gossiin tarkoitettu peruukki. Tää on varmaan vähän yli metrin pituinen, uskoisin, koska tää menee oikeesti takapuoleen asti. Tää on yksi ihan ehdottomista favoriiteista, kunhan tän sais vaan vähän täältä tuperattua niin, että se ei menisi välillä sitten koneissakin ihan silleen päätä pitkin silleen moi mä kossaan. Se ei oo hauskaa. Jos tänne sais vähän jotain. Tässäkin huomaa erittäin hyvin, että otsahiukset on leikattu saksilla. Mutta eihän se haittaa, kun ollaan kossaamassa animea, jossa kaikki otsahiukset on suoria. Ei se mitään. Ajattelin ainakin kesällä tätä kovin paljonkin itse asiassa käyttää. Mä vaan pistän nää joko leteille, nämä pitkät osat, tai sitten kahdelle ponnarille niin, että ne on tässä edessä. Oli silleen yksi päivä, niin nämä on mun mielestä aika kivat. Ja perukeissahan on se hyvä puoli talvellakin, että ne sähköstyy. Niistä tulee vähän silleen semisti-aidanman hiuksen näköistä, kun ne erkanee ne karvat toisistansa. Ja sitten on pirun lämmin. Kyllä muuten pitää lämpimämpänä kuin mikään pipo. Tää on yksi hyvä talviperuukki. Elikkä siinä on noin mitä kuvattiin näillä tumemmilla meikeillä. Ja sit muuta
löytyy vielä tämä violetti. Ihan op. Tässä on tää on tää laventelin värinen. Tää näytti paremmilta laseilla kuin ilman laseja. Tässä on kans tää tämmönen maailman pisin otsatukka ja keskijakaus, joka näkyy niissä kuvissa aika hyvin, kun se oli aika kauhea. Tätäkin on siis lyhennetty silleen, että tää keskijakaus näyttäisi järkevältä. Sitten on tää niin kutsuttu smurfiperuukki. Näin mä sain semmoisen lempinimen tästä Evulta. Tää on tässäkin on tosi pitkät nämä etuhiukset, haikset, mutta ne sai silleen ihan järkevästi parilla pinnillä. Niistä tuleekin kuvat tähän väliin. Tämä on tää mun yksi näistä uusimmista. Mä en tiedä mikä mulle tuli, kun mun piti vaaleanpunainen tilata. Täällä on valkoisia raitoja välissä. Kai mulle tuli nostalgia ja Jamil hologrammit. Kai se iskee joskus jollekullekin. Mä ajattelin, että kai tätäkin nyt joskus voisi käyttää. Nää on kumminkin, mä tykkään siitä, että nämä on oikeesti ihan semi-aidon näköisiä. En menisi yhtään ensimmäistäkään ostaa mistään Suomen naamiaisliikkeestä näiden jälkeen, vaikka nytkin tulee ne tullimaksut päälle, niin ei nää ole siltikään niin kalliita kuin mitä ostettaessa Suomesta, ja nämä on oikeasti hyvänlaatuisia. Mä oon näihin tykästynyt ihan sairaana. Tää on kiva. Tästä ei olekaan kai kuvaa vielä missään, eikä kenenkään päässä, mutta mä voin luvata, että semmonen tulee vielä sitten, varsinkin kun kesä ja kevät nyt tulee, aurinko alkaa paistaa, niin mä todellakin innostun kulkiessani näiden kanssa vähän lärväämään. Sitten mulla on parit lisäkkeet. Tämmönen turkoosi, jolle ei ole mitään käyttöä koskaan, ilmeisesti ollutkaan, koska mä en sitten loppupeleissä koskaan hiuksia niiden väriseksi värjännyt. Tässä on ihan hainhammas klipsipidike. Tää on tämmönen jäänsininen, ihana kerrassaan hurmaava. Ettei jos jollakulla on tarvetta hiihkoskaan. Nämä mitkä oli tuolla, mikäköhän tapa, Synapsissa. Juu, Synapsissa oli nämä korkkiruuvi lisäkkeet mulla päässä. Nämä on aika hauskat, mä tykästyin näihin väriin tosi paljon. Mä ostin nää Poottikirppiksen kautta ja nämä on kyllä siis ihan omasta mielestäni sairaan hyvässä kunnossa ja niin kuin ihan sikakauniit. Tämmöset ihanat. Vihreä, musta, keltaiset, mitkä oli sitten lumouksessa, niin tähän tulee se kuva. Siinä on mun kaikki tällä hetkellä kaikki peruukkini. Me laskettiin tossa, että niitä on semmonen 12. Elikkä vielä on tilaa. Tomi voi olla eri mieltä, mutta ei sillä ole mitään väliä. Ja muutama. Mutta niin, tämmösiä mulla on. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Antakaa Marjolle propseja siitä, että se ottaa mun kuvaan näitä ja tekee näitä naamoja, että mäkin näyttäisin välillä ihmiseltä. Mutta katsellaan ja kiitos toiveesta.